No niin, nyt meikäläinen on lähdössä sinne ulkoilemaan ihan justiin. Ja postissa mä kävin hakemassa ne 3 postipakettia. Ja ei sieltä oikein mitään tullut. 2. He meni jo suoraan roskapönttöön. Meni 2 pakettia. Meni suoraan sinne. Ei sieltä oikeastaan mitään tullut. Sitten sieltä on tullut tämmöinen 1 paketti. Tällainen keltainen paketti. Tämmöinen keltainen paketti. Tämmöinen. Lähdetään sitä kohta avaamaan tuota pakettia. Ja sitten tuli tämmönen iso paketti. Tällainen iso paketti tuli. Tällainen iso paketti tuli. Mä jo sitä avasin tätä pakettia. Mä avasin jo tätä pakettia vähän. Toi lähtee roskiin, toi pahvit tosta. Avasin nää siteet tästä. Ja kattokaas mitä sieltä paketista tuli. Tällainen iso laatta. Tämmönen tuli. Mitähän helvettiä mä tällaisena teen? Mitähän mä tällä teen? En yhtään mitään. Ei tässä tuu hullua hurskaammaksi tällaista kattelua. Joo, tämmönen tuli sieltä taas, että en tiedä sitten. Ei oikein järki päätä pakota, kun tällaista lähettää. Tällaista lähettää, että taitaa olla roskakamaa. Taidan viedä sen suoraan tosta, kun mä lähden... Pahoittelen vaan nyt lähettäjälle, että ei osunut ja uponnut meikäläisen... Ei meikäläinen oikein tällaisella... Yskä on vaan kova meikäläisenä vielä, mutta muuten on flunssa ohi. Niin ei oikeastaan meikäläinen tiedä tollasella hevon persettäkään suoraan sanottuna. Ei oikein lämmennyt meikäläinen tällaiselle. Jota en tiedä sitten, että mikä idea tässäkin oli tällainen lähettää. Mutta pahoittelen siitä, jos ei nyt meikäläinen ei oikein arvostanut pakettia. Että pahoittelen suorastaan tosi pahoillani siitä, että tuli... Sanon suoraan, mitä ajattelen, mutta mun mielestä lähetys oli täyttä paskaa. Ei voi suoraan sanoa, että ei voi mitään. Mä en voi sille mitään, että ei ollut sympatiaa nyt lahjoitukselle. Katsotaan, mitä tää yksi paketti tuo tullessaan. Tämmönen keltainen paketti. Tämmönen pikkuinen keltainen paketti. Olisiko tää vähän semmonen, mistä meikäläinen voisi tykätä ja olisi innostua hetken. Innostua tästä paketista. Niin lähdetään sitten tällaista katselemaan ja ruotimaan. Mä teen tän nyt äkkiä tästä mobiilisti kännykällä tän videon, että... Saan tän nopeasti linjoille tän videon sitten teille katsojille aikaiseksi nopeasti tän videon linjoille. Mut mä en nyt voi sille mitään, että tämmöstä meikäläiselle lahjoitetaan. Mä en voi sille mitään, että jos ei meikäläiseltä... löydy mitään arvostusta pakettiin, niin mä en sille voi mitään. Et jos naama vetää vähän sinne norsuun, jos naama vetää sinne, niin kuin sinne suuntaan, että naama näyttäisi ihan norsun vitulta, niin sille mä en voi mitään, kun se vaan vetää sinne suuntaan, että on perseestä paketti, niin ei voi sille mitään. Saamari tätä on hankala yhdellä kädellä aukoo tätä pakettia, mutta mä en nyt pääse tätä... Auko on 2 kädellä. Ja kun on niin paksua paperia, että ei tätä aukoa. Ja mulla on joku tällaiset, millä mä sitä nyt aukoon tätä pakettia. Jes, pitää tehdä yksi juttu. Otetaan sakset täältä, sakset. Otetaan täältä sakset. Joo. Katsotaas. Joo, sakset tarvitaan. Lauhoitus. Onko nauhoitus päällä? On. Mä nostan nyt teidät nyt hetkeksi siihen. Jos se nyt onnistuu, mä tarvitsen sakset nyt äkkiä. Sakset tarvitsen äkkiäsi. Oho, mitäs täältä nyt tuli? Nyt tuli varmasti 5x5 pakettia. Yes, kattokaa. USB-piuha tuli. Sitten, mitäs sitten tuli?
Mä teen tässä sitten paremman testivideon, mutta mä vaan näytän nyt teille, että mitä sieltä nyt sitten nopeasti sitten tuli. Ai. Kattokaa, mikä sieltä tuli. Yes. Vautsi. Tää on komee. Mikä sieltä nyt sitten tuli, niin mä näytän teille nyt, mikä sieltä sitten tuli. Kattokaa, mikä tuli. Älykello. Nyt mulla on se älykello, mikä tuli. Nyt se tuli se älykello sitten sieltä eBayssä tilattuna. Yes. Tällainen älykello sieltä nyt sitten putkahti tulille. Joo, tämmönen älykello sieltä sitten putkahti meikäläiselle. Nyt meikäläisellä on älykello sitten. Pitää laittaa latautuu ja tutustuun paremmin tähän älykelloon sitten. Nyt meikäläiselläkin on älykello. Yes. Ja vielä kerran. Yes. Ei muuta kuin tällaiset oli lahjoitukset. Pari pakettia oli ihan perseestä ja sitten yksi paketti oli 5/5, meikäläisen tilaama älykello tuli ja maksoi sen vähän yli 11 euroa, niin nyt meikäläisellä on täällä kello ja otetaan käyttöä. Yes. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän, nyt lähdetään ulkoilemaan.